Miksi sinun pitäisi lukea Sanna Marinin Toivo on tekoja, muistelma rohkeasta johtajuudesta? Kuvittele olevasi 34-vuotias ja heitettynä maailman vaativimpaan tehtävään, johtamaan kansakuntaa pandemian, naapurissa riehuvan sodan ja ilmastokriisin käännekohdan läpi. Kuvittele sitten, että maailma tuomitsee sinut ei politiikkasi, vaan soittolistasi perusteella. Tämä on Sanna Marin. Hänen uudessa muistelmassaan Toivo on tekoja, joka ilmestyy 4. marraskuuta 2025, hän ei vain kerro tarinaansa, hän purkaa myyttejä, jotka estävät kaltaisiaan johtajia nousemasta. Jos olet kyllästynyt tavanomaiseen politiikkaan, tämä kirja on herätyksesi. Tässä syyt, miksi sinun on luettava se. Ensinnäkin, se on mestarikurssi kestävässä johtajuudessa henkilöltä, joka todella teki sen. Marin kasvoi työväenluokan perheessä Tampereella, hänen isänsä kamppaili alkoholismin kanssa, rahaa oli niukasti, ja hän oli ensimmäinen perheestään, joka pääsi yliopistoon. Ei hopealusikkaa, vain sisua. Vuonna 2019 hän on maailman nuorin pääministeri, joka johtaa kokonaan naisista koostuvaa hallituskoalitiota. Hänen johdollaan Suomi säätää planeetan kunnianhimoisimmat ilmastolait, tähdäten hiilineutraaliuteen vuoteen 2035 mennessä. He uudistavat terveydenhuollon, edistävät koulutuksen tasa-arvoa ja puolustavat ihmisoikeuksia. Sitten iskee COVID, Marin julistaa poikkeustilan, toteuttaa yhden Euroopan tiukimmista sulkutoimista ja pitää kannatuslukunsa huipulla, yli 80% parhaimmillaan. Tämä ei ole teoriaa, se on raakaa, todistettua strategiaa. Marin purkaa, kuinka empatia ei ole heikkoutta, se on tapa rakentaa kestäviä liittoumia. Uupumuksen ja vastareaktioiden maailmassa hänen, rohkean johtajuuden, mallinsa tuntuu hapelta. Mutta Toivo on tekoja menee syvemmälle, se on pureva analyysi kaksinaismoraalista, joka murskaa naisia vallassa. Muistatko vuoden 2022 videon? Marin, vapaalla ystäviensä kanssa, laulaa suomalaisen rockhimnin mukana yksityisjuhlissa. Video vuotaa, leviää viraaliksi, ja yhtäkkiä hän on, sopimaton, virkaansa. Miesjohtajat pelaavat golfia tai purjehtivat ilman kritiikkiä, hän tanssii, ja se on skandaali. Kirjassa hän purkaa maailmanlaajuisen vastareaktion, ei vain suomalaisten tabloidin, vaan kansainvälisten trollien, jotka kyseenalaistavat hänen raittiutensa, äitiyteensä, hän sai lapsen virassa ollessaan ja oikeutensa rentoutua. Se on terävä analyysi misogyniasta politiikassa, kuinka yhteiskunta vaatii naisjohtajilta täydellistä pyhimysmäisyyttä ja rankaisee pienimmästäkin inhimillisyydestä. Marin ei valita, hän tekee siitä aseen. Hän väittää, että tämä tarkkailu paljastaa enemmän meistä kuin hänestä, kaipuumme täydellisiin sankareihin, pelkomme aitoa valtaa kohtaan. Jos olet koskaan tuntenut mahdottomien odotusten painon, töissä, verkossa, missä tahansa, tämä luku yksin on hintansa arvoinen. Se on feminististä tulta, hänen kokemansa helvetin tukemana. Kolmanneksi, se on sisäpiirin opas geopolitiikkaan kaaoksessa, ja miksi toivo ei ole passiivista. Venäjän vuoden 2022 hyökkäys Ukrainaan ei ollut Marinille abstrakti asia, Suomella on 1300 kilometrin raja karhun naapurissa. Hän kääntää puolueettoman kansakuntansa suunnan yhdessä yössä, tuomitsee Putinin, ohjaa apua Kiovaan ja nopeuttaa NATO-jäsenyyden, nopeimmin liittouman historiassa, vain 9 kuukaudessa hakemuksesta jäsenyyteen. Toivo on tekoja kuvaa unettomia öitä, salaisia neuvotteluja ja moraalista laskelmaa Ukrainan aseistamisesta samalla, kun vältetään eskalaatio. Tämä ei ole kuivaa diplomatiaa, se on sykähdyttävä muistelma, kietoutuneena hänen visioonsa, sääntöpohjaisesta järjestyksestä, hyökkäyksen alla. Ilmasto. Hän kytkee sen mukaan, luonnon monimuotoisuuden menetys on hidas sota, jota emme huomaa. Naisten oikeuksien vastustus. Hän nimeää sen samaksi autoritaariseksi pelikirjaksi. Tätä lukiessa ymmärrät, miksi pienet maat kuten Suomi lyövät painoluokkansa yläpuolella, rohkeat liittoumat, tinkimättömät arvot. Vuonna 2025, kun vaalit lähestyvät kaikkialla ja uhkat kasvavat, Marinin, Toivo on tekoja, pelikirja ei ole valinnainen, se on välttämätön.
Muistelmat entisiltä johtajilta toistavat usein menneitä voittoja tai tilittävät vanhoja kaunoja. Marinin, se on tulevaisuuteen suuntaavaa polttoainetta. Hän kehottaa seuraavaa sukupolvea, erityisesti nuoria naisia, esiintymään täysin inhimillisinä, virhaineen päivineen. Koska todellinen muutos vaatii sitä. Jakautumisen aikakaudella toivo on tekoja muistuttaa, johtajuus ei ole täydellisyyttä, se on sinnikkyyttä. Tartu siihen 4. marraskuuta, lue se, toimi sitten, tulevaisuuden sinä, ja ehkä koko maailma, kiittää sinua.